ikä tällä tapahtumalla on. Ja varmaan aika monet teistä tietävätkin, että ensimmäinen järjestettiin vuonna 1978 Tikkurilan jäähallissa. Tervetuloa erityisesti lastenklinikoiden kummit lapsineen. Eli me ollaan tehty jo vuosikausia yhteistyötä lastenklinikoiden kummien kanssa. Ja meillä on aina ilo näin ensimmäisen päivän avaukseksi niin saada tänne kummit paikalle. Kummit ja lapset. Meillä on hei muuten tuossa sitten tarjolla, siellä onkin jonoa jo, että se on vähän tarjoulua teille kaikille. Joo, tervetuloa tähän näyttelyyn. Ja mun nimi on Lasse Norsela, toimin täällä lehdistöpäällikkönä. Toiminut niin kauan kuin mä muistan. Ja joo, mä haluan esitellä teille muutamat ihmiset täällä takanani. Eli täällä oikealla, täällä seisoo herra, joka on ollut paljon pidempään täällä kuin kukaan meistä. Eli siis hän on 41 vuotta ollut tämän näyttelypäällikkönä. Ja tämän herran nimi on tietenkin Martti Luppe Luosa. Ja mun mielestä Luppe ansaitsee aplodit tähän avajaiseksi heti kätteen. Luppe on vähäpuheinen mies. Hän hoitaa meille tämän koko näyttelyn sisällön. Eli jos esimerkiksi media-ihmisillä on jotakin kysyttävää, erityisesti tämän tapahtuman tästä sisällöstä, mutta myöskin historiasta, niin Luppe on se mies, jonka kanssa kannattaa puhua. Ja sitten mulla on täällä paikalla myöskin FHR:n toimitusjohtaja Leo Laurel, joka haluaa sanoa teille pari sanaa. Leku, ole hyvä. Kiitoksia ja tervetuloa myös mun puolesta tänne näyttelyyn. Täällä näyttelyssä tähän löytyy tietysti upeita kalustoa, mutta mä haluaisin kuitenkin käyttää tilaisuuden hyväkseni mainitakseni tämmöstä uutisesta, joka me julkaistiin tämän viikon keskiviikkona, eli viimeksi vuonna 1989 on Suomessa avattu kiihdytysrata ja nyt on julkistettu tieto, että ensi kesällä meille tulee uusi sellainen ja se täyttää kansainväliset mitat ja se tehdään yhdessä LSK Business Parkin kanssa Kauhavalla. Siitäkin täällä voi tulla kysymään minulta ja sitten tuolla on Kauhavan edustaja myöskin paikalla. Vielä kerran tervetuloa, kiitos. Joo, kiitos aplodia saa tämän totta kai Lekulle myöskin. Hirvittävä pitkä päivä on hänkin tehnyt tämän näyttelyn eteen. Ja sitten meillä on täällä paikalla kaimani Lasse Koskinen, joka on FHR:n johtoryhmän puheenjohtaja. Lasse, sinun vuorosi. Joo, kiitos Kaima. Joo, mun nimi on Lasse Koskinen ja mä oon nyt muutaman vuoden ollut tuossa FHR:n puheenjohtajana. Ja pitemmittä puhetta, tervetuloa, nauttikaa näyttelystä ja kahvia pyritään pitämään siinä nyt ainakin 10 asti, mutta että niin pitkään kuin se riittää, niin olkaa hyvä ja käyttäkää virkokin. Tervetuloa. Kiitoksia Lasse. Ja sitten hei, muutamia tämmöisiä tärppejä. Meillä on täällä hyvin mielenkiintoisia henkilöitä paikalla. Tuossa ihan suoraan vastapäätä siinä on Nitro Nationalsin mainos ja se tarkoittaa tietenkin sitä, että siinä on osasto, josta vastaavat Janne Ahonen. Hän on täällä poikansa Mikon kanssa ja Janne on varmaankin, näin olen käsittänyt täällä näyttelyssä, enempi vähempi koko nämä 3 päivää. Ossi Oikarinen, eli tuo tuttu kommentaattori noista F1-kisoista, hänkin on täällä paikalla, mutta oikeastaan vähän epätavallisessa, tai sanotaan tavallisuutta poikkeavassa roolissa. Hän on nimittäin tuolla Stetson-osastolla. Ossi on kuitenkin paikalla ja Ossi on mitä miellyttävin herrasmies. Tatuointitaiteilija ja pinnapmalli Sini Aurel on myöskin täällä tänään. Näin olen ymmärtänyt, en vielä häntä ole nähnyt, mutta hänen pitäisi olla paikalla. Musiikista, hei, Genital Motors on semmoinen vapaasti hengittävä, väkivahva, kotimainen rock'n'roll-bändi. Bändi esiintyy kello 14. Kopterilehti ja Blackheads MC ovat tuoneet tänne Yhdysvalloista asti taiteilijan nimeltä Cecil Allen Moore. Hän esiintyy huomenna kello 15.15, mutta tuo se Genital Motors siis tänään kello 14. Ja muutamia vinkkejä noista autoista. Aloitetaan, kun meillä on näitä perheen pienimpiä täällä tällä hetkellä paikalla niin monta, niin ehdottomasti kannattaa heidän ja tietysti meidän vanhempienkin käydä tutustumassa autot-elokuvien inspiroimana rakennettuihin sarjakuva-autoihin.
tuossa ihan vähän matkan päässä täältä katsottuna tuolla oikealla. Siellä on muun muassa Salama McQueen, siellä on Martti Hinuri Kessu ja siellä on muun muassa Sheriff, eli siellä on monta noita autot elokuvista tuttuja autoja, hauskoja vehkeitä. Ja sitten tuo taatusti erikoisimpiin näyttely kulkuneuvoihin kuuluu tuo kurikkalainen puimuri. Puimuri, jossa on, täytyy oikein lainata täältä, siis Cadillacin 8,2 litroinen turbolla varustettu kone, tuplaturbolla varustettu kone. Ja toi kyseinen puimuri, se korjaa viljaa tommonen 200 kilometriä tunnissa, että menkää katsomaan, mitä tapahtuu. Ja romaniamelaisen Blue Boostin rakentamat turbomoottoripyörät, ne on niin ikään täällä näytteillä. Noissa prätkissä on tommonen 4,5 litran BMW-moottori, eli yleensä se rakentuu sillä tavalla, että ensin rakennetaan prätkä ja no, tuo runko ja sitten vasta moottori, mutta nämä on rakennettu, nämä pyörät sen moottorin ympärille. Ja mitäs muuta? No tietenkin Suomen Mercedes-klubi, se on tullut tänne näyttelyyn. 6 kappaletta SL-sarjan avoautoja, komeita pelejä, ne löytyvät myöskin täältä. Ja jos olet koskaan himoinut Lamborghinista, niin sitten kannattaa tuonne AVK-vahinkokeskuksen osastolla mennä tsekkaamaan ja tehdä huuto. Ne ovat nimittäin huutokaupassa. Ja ne ovat huutokaupattavana siellä koko tämän näyttelyn ajan. Ja perinteinen FHRA Auction, tuo meidän harrasteajoneuvo huutokauppa, se järjestetään sunnuntaina ja eklarina toimii Paimelan paroni itse Reijo Valkama. Muutama sana vielä tästä näyttelykalustosta. Kannattaa mennä tuonne Seiska-halliin, siellä on raskasta kalisto, tosi hienoja rekkoja maalattu ja tuuningpeliä, niin ne on tuolla niin kuin takaseinällä siellä ja siellä on ilmainen pomppumäki varsinkin perheen nuorille, että kannattaa kiertää koko 6 ja 7 hallin. Kiitos vinkistä, Luppe. Ja hei, tämä American Car Show, niin ilman Miss Hot Rod -kisaa tähän olisi kuin letukka vuodelta 57 ilman valkosivun rekkaita. Eli nyt pyydetään tänne sitten meidän Miss Hot Rod -finalistit. Kaikki heidät, toinen toistaan kauniimmat viettävämmät neitoset ja heidän emäntänään toimii Ann-Mari Patsiev. Ann-Mari, ole hyvä. Kiitoksia. Eli tässä minun takanani näette kohta meidän Miss Hot Rod -finalistit, jotka täällä esiintyy siis tänään kello 12 ja 16, huomenna samoin kello 12 ja 16, ja finaali käydään sitten sunnuntaina kello 15. Tytöt löytyy myös Ilta-Sanomien sivuilta, käykää äänestämässä omaa suosikkianne, sekä myöskin Helsingin uutisten sivuilla. Eli siellä voi käydä antamassa sitten äänet näille kaunottarille, ja tulkaa sitten kello 12 katsomaan. Tytöt löytyy sitten tämän tapahtuman aikana nytten pyörimässä tuolla, niin saatte myöskin ottaa halutessanne heistä sitten valokuvia. En mä näin kauniin seinän edessä ole seitsy koskaan. Hei, kiitoksia teille kaikille. Nyt sitten pääsitte rauhassa tutustumaan näyttelyyn. Tämä näyttely avataan yleisölle siis kello 10, eli teillä on nyt tässä vielä 40 minuuttia aikaa täällä tutustua tähän näyttelyyn, käydä katsomassa meidän hienoja kulkuneuvojamme. Ja sitten kello 10 tänne tulee yleisöä sisään, mutta se ei tietenkään haittaa teidän oloanne täällä, eli viihtykää toki niin pitkään kuin vain haluatte. Vielä kerran, tervetuloa teille kaikille. Kiitos paljon.